Kansalaiset Medbörjälle. Olen pitkin syksyä pyrkinyt valmistautumaan Pihkatappi-näytelmän Jussin rooliin, mutta syystä tai toisesta olen samaistunut ennen kaikkea samassa näytelmässä esiintyvän Urho Kekkosen hahmoon. Uskon kuitenkin, että marraskuun 7. päivään mennessä pystyn elämään ilman sukkahousuja ja näitä laseja, jotka muuten sivumennen sanoen ovat Mikko Alatalon vaalilahjalasit. Mikko eduskunta. Hirveän hyvä hirinä on. On tosi hienoa päästä tekemään hyvällä porukalla töitä. Luotan Paukkusen Kariin, on lukenut käsikirjoitusta ja on ollut tosi mukava älytä itse, että Pihkatappia pystyy lähtemään nyt tekemään ikään kuin puhtaalta pöydältä. Et se ei tunnu siltä, että tässä nyt omaa hommaa tehdään. Tietysti jännittää aika paljon hypätä näin niin kuin amatöörinä ammattilaisten kanssa samalle lavalle, mutta uskon, että siellä yhteen hiileen puhalletaan ja uskon saavani tukea ja apua. Tää on hieno mahdollisuus. Olen lohuttautunut sillä, että jos tässä vähän jännittää, niin on tää kuitenkin tavallaan semmonen chanssi, että vastaavaa ei ehkä Suomessa kovinkaan monen kirjailijan kohdalle ole sattunut. Päästä tavallaan vierestä katsomaan, kun omasta romaanista jalostetaan uusi taideteos ja sitten vielä olla itse siinä mukana. Kiitos. Ai niin, olisin hirveän mielelläni siis siellä paikalla nyt, mutta silloin kun te katsotte tätä, niin minä olen Laura Malmivaaran ja kirjailija Heikki Turusen kanssa Lieksassa ottamassa viimeisiä kuvia Heikistä kertovaan elämäkertateokseen Turjailija. Sinänsä tuntuu metkalta, että silloin kun Pihkatappi on ensi illassa, niin tämäkin kirja on sitten valmis. Mukavaa tehdä näitä töitä. Kiitoksia siitä teille kaikille. Oliko se siinä? Mm.